nyt Laurea SID tarkoittaa Leppävaaran profiloitumista palveluliiketoimintaan, eli Service Innovation and Design. Eli SID tulee siitä, se on siis Leppävaara. Port of Laurea SID, no se tarkoittaa taas portaalia, jolla Laurean Leppävaara haluaa kertoa erilaisille kohderyhmille, että ketä me ollaan, mitä me täällä tehdään, mitä me voidaan antaa, mitä me voidaan luvata. Eli meidän kohderyhmiä on tulevat hakijat, eli tämä on semmoinen. Kohderyhmiä on osin meidän omat opiskelijat, joille halutaan kertoa muista koulutusohjelmista. Kohderyhmiä on kansainväliset opiskelijat, vaihto-opiskelijat. Mutta se on myös, se sieltä vielä puuttuu, mutta se on tulossa myös meiltä lähteneet. Eli se on myös tämmöinen alumnien kohtauspaikka. Se on tavallaan kohtauspaikka, jossa on hyvin matala kynnys. Meillä on nyt 5 erilaista kategoriaa. Tämä opiskeluosio tarjoaa ihan perustietoa opiskelijalle tai vaihto-opiskelijalle opiskelusta Laureassa ja nimenomaan Laurea SIDissä. Sitä on tarkoitus laajentaa, että siitä tulee vähän tämmöinen niin kuin rennompi paikka myös, että sinne tulisi opiskelijoiden omia tarinoita ja toivon mukaan kuvaa, ääntä ja liikettä, niin kuin, että kai pelejä mahdollisesti ja muita. Mutta tällä hetkellä se on melko tietopitoinen osio vielä. Sitten on SID Forum, joka on keskustelufoorumi. Voi puhua oikeastaan mitä vaan ja siinä pystyy itsekin niin kuin tekemään tai avaamaan keskustelun itseään kiinnostavasta aiheesta ja sitten siellä nostaa nyt vuokrapalsta, johon mun pitäisi itse asiassa just laittaa vähän tavaroitani myyntiin. Sitten on blogeja, sitten on ihmiset, joka tarkoittaa ihan sitä, että sitä kautta voi etsiä kaikkien niitä, jotka on rekisteröitynyt tähän portaaliin, niin niiden profiileja. Sieltä näkee, että ketkä kaikki on rekisteröityneitä ja ne tiedot, joita he haluavat itsestään antaa, että sitä kautta voi olla yhteydessä opiskelijoihin. Ja sitten on tapahtumat-palsta. Niihin tulee sekä koulussa että metropolialueella muuallakin tapahtuvia juttuja. Ja ajankohtaista palstalla on sitten taas, jos meillä Laureassa tapahtuu jotain, mikä on niin kuin kertomisen arvosta, tai jos on kolumneja, juttuja eri tapahtumista, mitkä on vastikään tapahtunut, niin se on sitten sitä varten. Ja sinne toivottavasti myös pian tulee mahdollisuus siihen, että pystyy niin kuin lukemaan myös ihan maailman uutisia lyhyesti.